Tervehdys kaikille Hevosalan koulun vanhempaiyhdistyksen puolesta. Kiva, että täällä on näin ihanan iso porukka paikalla. Kiitoksia kaikille tästä edellisestä vuodesta ja tietenkin niistä edeltävistäkin vuosista, mutta erityisesti nyt tästä viimeisestä, kun on ollut sitten osittain vähän vaikeitakin fiiliksiä. Kiitos ihan kaikille opettajille siitä mahtavasta työstä, mitä olette tehnyt koko ajan oppilaiden kanssa. Ja myös kiitos meidän vanhempaiyhdistykselle, koska vanhemmat on jaksanut kanssa olla mukana kaikesta ihan loppuun saakka. Kuten nyt sitten tänäänkin vielä huipentuu tässä tapahtuman muodossa. En ajatellut pitää täällä mitään puolen tunnin puheita, mutta erityisesti nostamatta näitä ketään muita, jotka on ahkeroinut tämän koulun eteen kaikkina vuosina. Yksi kuitenkin nostetaan tänne vähän erityisasemaan, joten Paula mä pyytäisin takaisin tänne lavalle. Ensinnäkin kuultu kuinka ahkera futisäitissä on. Paita tehdettiin sinulle vartavasti. Hintalaput sieltä pois. Ja sitten kun todistukset huomenna muille jaetaan, ei Paulalle, niin diplomi on kuitenkin meiltä sitten Paulalle tehty, joka tiivistää sen, mitä me ollaan sitten vanhempaiyhdistyksessä oltu Paulan työskentelystä mieltä. Kunniakirja. Hevosalan koulun vanhempaiyhdistys on myöntänyt tämän kunniakirjan rehtori Paula Järnefeltille hänen ansiokkaasta työstään Hevosalan koulun oppilaiden ja koko kouluyhteisön hyväksi. Järnefelt on osoittanut toimissaan innovatiivista kehittämisotetta sekä kykyä edistää koulun hyvää konkreettisella tasolla. Rehtorina Järnefelt on hakeutunut aktiivisesti vuorovaikutukseen koulun oppilaiden, henkilökunnan, perheiden ja alueellisten yhteistyökumppaneiden kanssa. Yhteisöllinen kehittäminen on näkynyt niin koulun visuaalisen viihtyvyyden parantamisessa kuin perheiden tiedottamisessa perinteisten kanavien lisäksi somemaailmassa. Järnefeltin työote on ollut vahvasti pedagoginen sekä oppilas- ja perhelähtöinen. Saan ojentaa tämän Hevosalan kotiakouluyhdistyksen käänteen. Sitten luovutan mikrofonin seuraaville. Hyviä bileitä kaikille!